Mä otan kopin. Mistä? Sinusta. Laskeudu. No ei nytte. Mitä? Mä en wow. Mä tuun pitää. Sun laskeutumistelineeks. Aaaa! Toi on muuten ovel. Viedä vähän ylemmäksi. Se on jo alalla, se on jo alalla. Nyt alas! Tulee, nyt alas! Tulee voimalla alas. Voimalla alas. Ja voimalla alas. Sinne pamaat. Tähän sulle eturengas. Sulta puuttuu rengas siitä jo. Ajaa! Sehän menee vaan kovee. Läksikö sitä rengas? Joo. Läks. Mut siis mä ärsyttän, kun tässä, tätä ei voi enää käyttää silleen niinku rakettiautolla, kun tässä ei oltu kaikkia renkaita paikalla. Hei hei! Oh, se otti alati hienosti. Apua! Pysky joku sitä. Sä asu hienosti siin! No joo! Mitä? What? Voi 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 voi. Jaha! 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 Nyt menee kyllä vähän jo niinku... Mikä, apua, mikä tämä mä... oli? Mikä se oli? Mikä helvetti se oli? Mikä ei aloita olla reikiä maassa. Siellä on boltit. Ei kun putki. Joo, näin mä. Mikä se on minimappi, kun sulla on joku tommonen tötterö täällä peräsimessä? Juh. Sillä on syysä. Siinä on tötterö peräs. Mikä? Hei hei! Mitä? Voisi tehdä tarkempaa tuttavuutta sen tötterön kaavot. Siinä oli muuta sanottavaa. Uutin jo päällä. Mikä sä pompit sieltä niin? Missä on menossa? Kuinka... MITÄ?! Joo. Onko se tommoinen niin, pihalle? Niin, että lentäjän lakki on päässä nyt, niin että tota... No niin, teepä tuttavuutta sen tötterön kanssa. Lähempää tuttavuutta se. Joku siellä nyt liekki. TÄÄÄ! Mihin se pyörä lenti? Mihin se pyörä lenti? Vauhti tänne seuraavaan. Mukaan tarvitsi lumiaura. Pojat kannattaa väistää. Poliis ajo yli. No niin. Se poliisi. Päämeli tuttavuustetterö, mikä se on. Meidän pitää mennä. Se meni melkein täydellisesti. Tässä on keulassa mukava rampukin, mistä lentää. Ei se oikein lei. Kärve! Mayday! Toimi se näin. Ramppi on ramppi. Pettää tän expect. Sä oot tullut tota typ... Menti se alite! Mitäs tuntuu, että tää meni nyt väärin päin? Mitä? Mitä siinä tapahtuu? Okei. Hei, nyt on... Mä haluun tonne puuhun. Opa, opa, opa. Perkele. Hei, hei. Hei, RV. Mitäs tää poliisi täällä teet? Me ei kotia. No niin. Mitä? Se lokkas teihin! Mitä? Mitä? Mitä vittu tuo instant lokki? Mulla on vesikoni nappi pohjassa, mä vaan vaihoin seuraavat, siinä on se missile, mikä ei hoomaa mihinkään. Se oli homing ja insta homing teijäs perä. Kuka siellä nyt hiihtää? Miten mä oon tässä? Don't do. Siis... Se on vielä been destroyed. Tota... Se ei toimi noin. Mikäs kuuluu? Mennään vähän vai potkaisesta. Nothing bad can happen. Ei tietenkään. Se tulee päälle!
herranen aika. En toimi tää näin, jos mä tuun näin. Mulla meni vaan näyttö samaan teemuun, kaikki se vaan meni hienosti. Ei mennyt ihan suunnittelusta meikselle homma kyllä. No niin, jos mä tästä saisin liidetty tänne Suomelan kaupungin. What? Mites tätä nyt ajettiinkaan? Mitäs sä ajattelet? Panahan numpani vitosta, niin se lähtee. Mikäs se joutu siitä niin? Vitosta vaan. Toimi. Toi hävis siitä mun autoa. Niin häviski. Lähtee lentoon. Toimi. Tuota. Tulee pikkuhiljaa. Ei tarvi ampua siis. Mistäs päin se tulee? Tää päin suoraan pitki. Joo, mä tuun Jopin perässä sitten. Siinä on joku eessä! No niin, alemmaks vaan. Ei niin alas. Se meni just niinku suunniteltiin. Mä en nähny Jopin takaa yhtään mitään, paina vaan eetä, niin on sun takarengas, et siipä ei sit mennä. Jermu pentele, et meikä se ei. Come on! Se pitäis siel lokata. Okei. Ai niin, eihän mulla ohi tänne. Mitä? Kuka lentää ja missä? Just. Okei, hyvä. Nyt mä oon tullut mun raketit loppuun, niin nyt mä voin enää vahingossa ampua mitään raketeilla. Mitä? Just. Käympäs kattomassa. Sä poliisit perä, kun mä näytin taskulampua, ai ai! Sinne menee. Mihin? Lähetään tonne! Ei sinne! Siellä menee. Pani arroa, pani vielä hommaa! Sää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 
Mä en lähelläkään. Ei oo mitään pelättävää. No mä uskaltelin väittää toisin! Kuis helvetin korkealla sitä mennä? Mä no siis kerran kävin. Ota kopin! Ota kopin pojat! Don't you worry, I will take koppi! Alta pois saan! Hätä rakentaa. No niin, silloin lähti! Joulupukki tulee. No, mitäs tää... Menee nyt perkeen. Jätit sit tänne vielä! Pojat, tulkaa hakemaan. Meistä se meistä katotaan alas. 4 minuuttia lentokentällä. Meistä kenties katotaan alas vai? Okei! Sehän taisi toimia ihan hyvin. Missäs te ootte siellä? Mitähän sijätteet? Tässä mä ottaa se lumiaura. Tässä lähellä tapahtuu ihmeellisiä asioita. Mites se tolleen tekee? Väistähän vähän. Mitä? Jos siihen menee näin. Mitä? Mitä? Bye. Apua. Ja perästä sinä näin. Hei painkki. Siis ne on yhdet portaat siinä, mitkä tekee asioita. Joo! Aina joku tämmönen liian simppeli, mikä ne tekee aina ihan vittuiksi. Kyllä se tällä on tämmönen rakettiauto, se menee tosi kovaa. Ha! Ha! Mitä se painaa kaasu? Siinä on taas pikkunen tommonen. Mitä tää taas flippaa? Matala. Again? Ei veteen! Sittenhän me ollaan samassa paikassa. Miks tää sekä aina näin? Suoraan kättäne osoittamaan suuntaan. Oho, toi ei näytäkään kättä tosta napista. Raketti osoittamaan suuntaan. Ammuko? Minä otan varas lähden! No en ota! Minä otin varas lähden! Minä menin jo perkeleen! Virheitä on tehty! Älä perkele, Peku, ammu sitä varjoon! Miksi?
Hei nyt te ohjukset pois! Toisaan lähti. Perkele kun raketti meni tuolta renkaitten välistä. Moi Jermu. Mitä sä siinä teet? Ei. Kuvailee Rockstar Editorin kanssa. Hei! Sä ei käänny! Sä ei käänny! Okei. Okay. Jumalauta, vielä autorata meistä tulla niskaa. Sammuu jo kesken ilmalennaa. Runner 2 tonne noha jees. Hetkinen! Mitäs sä se autossa teit? Peku. Problem. Jees. Tonttu. Mitä? No, siipi takia. What? Mulla on vaan pimeeni koko kuva, jos spawnasin tänne huitsi helvettiin. Missä sä oot? Mitä? Kui sä siellä on? Miks mä spawnasin tänne? Hei! Nyt mä haluun tietää. Kaikkein hauskintahan tuossa äskeisessä tilanteessa oli se, että se mun auto ei edes tuhoutunut ja mä kuolin. Totta. Se on GTA. Ja mä en itse käyttänyt tätä boostia! No joo. Mikä tag-tiimi? Oi! Ja miksi? Tää peli vihaa mua ihan selvästi. Tää on jumissa jatka. Siinä paikalla. Juoksumatta saa. Peku, annapa vauhtia. Elää litittä mua! Ei! Tää oli vähän jumissa. Ei siihen siviiliautoon. Jätkää kyytiin nyt jätkää. Nopeesti. Ai, vielä ei. Vähän. Ai. Elä naama palvota. Takeko. Ai! No niin. Ai. Oliko Pekunkin tulossa? Näin, ei. Poliiseja on pikkuu. Ai, siinä se mun aura on. Mä jään tässä pois. Ei muuten jäädä. Mulla on mitään kottikärryt kyvissä. Hei hei! Alas vaan, tietysti tee. Villipomppu. Nyt mä en osaa yhittää mihinkään. Lähettiin jo. Musta poliisi. Ei, ottakaa se pysykä siinä. Onko, näkyykö teillekin tuo yksi hiiltynyt palikka tuolla noin tiellä, suojatiellä? Ei. Hiiltynyt palikka oli tää poliisi tässä näin. No näkyy. Siis tää on niinku, se on, mä en sehän sanoa, että täysin musta, mutta... Kesin me, no se on kovin hiiltynyt se auto. Härvelee täällä taivaalla. Mulla on laskuvarjo, on, mitä? Jopi yhtä muuta pysyy saa. Mulla on laskuvarjo. Merit. Mitä? Hush! Se kohteli sitten vielä. Jaha! Se jaha! Niinku... Laskuvarjosta päähän. Jaha! Hää! Se oli pitkä. Onks nää se karvaa? Mä otani paikallaan. Perkele. Hää! Pois sieltä! Se ei tykänny siitä! Jättäkää alus!